Hyvää iltaa. Me ollaan täällä Boksilla, mikä on meidän aikuistyön uusi tila. Ollaan tämä valloitettu. Ja mukana on Hira, Katki. Ensimmäiseksi täytyy nyt sit tarkistaa vielä tämä Hira, tämä sun sukunimi, että miten se sanotaan? Niin se oli suomalaiselle helppo. Se on, miten kirjoitetaan se Kuhdagi, se on ihan samalla tavalla, sanotaan Katki, joo. Katki. Just. Niin Hira, tervetuloa tänne Kotka-Kymin seurakuntaan ja sinä olet aloittanut täällä meillä työt tämän vuoden alussa ja voitko vähän kertoa, että mikä on se sun työtehtävä ja mitä teet täällä meillä? No kiitos tästä aikasta. Olin tosi iloinen, että pääsin tekemään lähetystyötä. Minä olen tullut lähetys- ja aikuisten ohjaajana täällä Kotka-Kymin seurakunnan työssä. Ja olen nyt oppimassa täällä, miten täällä lähetystyö tehdään ja olen kehittämässä ja tutustumassa ihmisiä. Ja sillä tavalla vähän alkaa, ja, mutta tietenkin tämä lähetystyö on minulla sydämellä, että kerrotaan Jumalasta ja Jumalan rakkaudesta. Tämä on se pääasia. Joo, eli lähetyksen ja aikuistyön ohjaajana olet täällä meillä. No minkälaisia toiveita sinulla on työn suhteen, että miten, onko sinulla jo jonkinnäköisiä ideoita, että mitä haluat kehittää tätä työtä tai mitä haluat tehdä täällä? Joo, itse asiassa olen aika paljon miettinyt, kyllä minulla on oma ajatuksia myös, mutta ensin haluaisin katsoa, miten täällä on tehty ja mitä on tehty ja täällä. Ja sen mukaan, että tässä on erilaisia piirit ja lähetit on paljon täällä. Tähän kuitenkin minulla on aika uusi tehtävä, vaikka olen on lähetyskentässä tehnyt paljon lähetystyötä ja olen siis kiinnostunut esimerkiksi saunailtoja ja sukkapiiriä, lähetyspiiriä. Ja tällaista monenlaista täällä on kuitenkin. Siksi mä haluaisin vähän ensin oppia ja miten tässä toimitaan ja mitä ihmisillä on odotuksia. Ja ehkä ensin tutustutaan ihmisiä ja piiriä ja seurakuntalaisia. Sen mukaan sitten ajattelen, että jos kiinnostaa se vähän eri näkökulma, sitten katsotaan ja ei mitään painetta. Kyllä, kun en ole siis ihan Suomen kulttuurista taustalta, kyllä totta kai sitten jotain uusi näkökulma tulee minustakin. Ehkä sitä en tiedä tällä hetkellä, mutta tulevaisuudessa. Mutta pitää kertoa, että ainakin mahdollisuus, että eri näkökulmasta lähetystyö tai lähetysaikuisten ohjaus tulee. Joo. Niin, mistä kulttuurista sinä olet kotoisin? Niin, äsken soitin. Tässä sanotaan tämä rumpu, Nepalin rumpu, se on, se sanotaan maatal. Se on nepalilainen kulttuurissa, perinteinen kulttuurissa. Jokainen laulussa se soitetaan. Ja kirkossakin on soitetaan tämä rumpu. Siksi se on ihan normaali se kulessa, jos on Jumalan palvelu tai joku hartaus tai jossakin vaiheessa laulussa se soitetaan. Siksi minä tuoin tässä hartausilta-ohjelmassa, että tätä yritin soittaa, en osaa soittaa, mutta kuitenkin tämä on se erikoinen rumpu, ihan alkuperäinen nepalinen. Ja sitten minä tulin, toin tämä hattu, tässä on se musta hattu, tämä on nepalinen hattu. Tässä vähän näkee semmoista, sanotaan, Bhatgaonli topi, topi tarkoittaa se hattu. Bhatgaonli on tarkoittaa se, kun tietty on Kathmandussa semmoista paikan nimi. Sieltä se aloitti tämä nimi ja jokainen nepalilainen kansa
tai niin kuin nepalilainen semmoista pukun kanssa normaalisesti tulee ja laitetaan ihan sillä tavalla noin. Ja sitten tässä minulle pieni merkki, siellä on se kaksi, ei ole semmoista vietsi, mutta se sanotaan kukuri. Se liitu on se gorka, se gorka on semmoista nykyään semmoista armeija. He käytä niin paljon, siellä on meillä iso merkki ja sitten tuossa on se pieni lippu, jotka on se samanlaista kuin on tämä. Siellä on se, tämä punainen on kuu ja tämä on sitten aurinko, se merkitsee nepalilaiselle eri tavalla. Niin, tällaista kulttuurista olen tullut ja on eri kulttuurista, yli 120 kieltä ja kulttuuria, etnisiä ryhmiä ja sillä tavalla on tullut. Ja minä olin yksi semmoista etniryhmästä tulin. Joo. Kuinka kauan sinä olet ollut täällä Suomessa? Tämä on kysymys minulle vähän hankala vastata, koska itse asiassa minä olen tullut kauan sitten, joskus 2007, ja sitten minä olen asunut 2011 asti. Silloin minä opiskelin suomen kieli. Ja 2011 sitten lähetyskurssin jälkeen palasimme Nepaliin ja tehtiin siellä lähetystyötä. Ensin Suomen lähetysen kautta ja sitten sen jälkeen kulmien kautta tehtiin viime vuonna 2021 asti minä olen siellä Nepalissa ja sitten viime vuonna tulin tänne. Joo. Se on vähän hankala selittää, koska minä en ole asunut pitkälle ja suoraan. Joo. Mut asutko nyt Kotkassa? Nyt asun Kotkassa, joo, kyllä. Tutustuu Kotka täällä. Asutko yksin vai onko sinulla perhettä? Minulla on suomalainen vaimo, joka on tullut Etelä-Karjalasta, Lappeenrannasta, ja sitten meillä on pieni lemmikkikoira. Hänen nimi on Mei. Joo. Raamatussa, niin sieltä löytyy monia hyviä Raamatun kohtia, niin mikä olisi sinulle semmoinen lempikohta? Joo. Minusta mä olen koenut, että kun nuorena tulin kristityksi uskon Jeesus, silloin opetin kaikille pyhäkoulussa. Tämä ehkä te kaikki myös tietää tämä tosi tärkeä Raamatun osa. Se on Johanneksen kirja 3:16. Siinä on sanotaan, että se Jumala on rakastanut tämä maailmaa. Minä en osaa sanoa suomen kieltä tämä kaikki, mutta te tiedätte, että tämä on minulle tosi tärkeää, että Jumala on rakastunut meitä kaikkia ja hän haluaa pelastaa meitä kaikki. Siksi tämä on minun sydämessä, että missä minä menen, pitää kertoa Jumalan rakkaudesta ihmiselle. Tämä on se. Kiitos Hira sinulle ja tervetuloa tänne töihin ja toivottavasti näemme sinua monessa eri kohdassa ja varmaan tuonne lähetyspiireihin ja muihin tilaisuuksiin otat tuon rummun mukaan. Joo, tosi kiva, että pääsin tänne töihin ja tutustutaan ja kyllä olette kaikki löytää minut täällä, sanotaan boksille, mitä suomen kielen minä sanon, että minulta löytyy ihan laatikosta. että te voitte kysyä kaikenlaisia kysymyksiä ja ei tarvii siis pelättää. Tai kyllä minä ymmärrän jonkun verran suomen kieltä. Ja niin. Mutta kiva tutustua teihin. Ja kiva. Boksi sai nyt uuden nimen, eli laatikko. Joo. Hyvää iltaa ja hyvää yötä teille kaikille.